Kui siistiä, että kesä on tullut. Mitä viikko sitten sato, ainakin täällä Tuusulassa sato räntää ja oli ihan helvetin kylmä, mutta nyt on mitä, yli 20 astetta ja teipaita keli ja shortsit jalassa. Pakkasin tossa niin lounastauolle niin pyyhkeen reppuun ja swimmarit jalkaa ja hölkkäinen tästä tuohon Tuusulajärven rantaan uimaan. On kyllä mageeta. Juoksu on ihan paskaa tällä hetkellä. Et jokaisella kolikolla on kääntöpuoli. En tiedä, siis jotenkin... En tiedä mikä on jotenkin kaikki. En oo pystynyt tekemään viikkoa nyt yhtään kovempaa treeniä. Ja tämmöset ihan kevyetkin lenkit niin hengästyttää ja sykkeet on ihan pilvissä ja... En tiedä. Tuntuu niinku ihan paskalta. Mulla ei ole ikinä ollut mitään allergiaa eikä mitään, mutta niin en tiedä, tuntuu ihan kun ei saisi niinku happea. Ja hengästyy tosiaan tämmöisessä ihan kävelyvauhdissakin. Ja sykkeet on niinku... Mulla on nytkin 130 sykkeet, vaikka kävelee tämmöstä metsäpolkua ylämäkeä. Mutta ehkä se tästä. Varmaan jotain kesän kuumuusväsymystä. Mä oon ollut tosi hankala juosta kuumassa ja lämpimässä, mutta tää on kyllä aika poikkeuksellista. Mut perustreeni. Mä nyt ajattelin, että ei tehdä mitään älyttömän kovia vetoja vähän aikaa. Otetaan nyt perustekemisen kannalta ja juostaan tämmöstä kevyttä peruskuntoa. Sen mitä pystyy. Kyllä tää tästä toivottavasti. Muuten hyvä fiilis. Mä oon kyllä kesän lapsi aina digannut ja tulevaisuuden haaveena joskus muuttaa Meksikoonkin ikuiseen lämpöön, mutta se saa nyt vielä vähän aikaa odottaa. Mutta tosi fiiliksissä kyllä kun kesä on tullut ja nyt kun sais vielä juoksun ja treenin kulkemaan, niin avot. Eikös tästä? Tämän viikon suunnitelmissa ihan peruslenkkeilyä. Katsotaan jos keuhkot aukeus, jos yhden kova kävisi jossain vaiheessa heittämässä ja jonkun Strava-segmentin vaikka metsästä jossain vaiheessa. Ja lauantaina Hietalan Jannen kanssa oli tarkoitus lähteä vähän pyöräilemään. Janne puhui, että lähettäisiin joku niin mennä tänne suuntaan. Janne puhui, että joku 150 kilsaa lähtäisi pyöräilemään. Nyt tainnut ikinä polkea yli 120, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Ihan kiva lähteä maantiepyöräilyyn, on ihan huippuhommaa. Pari kilsaa tohon Tuusulajärven rantaan uimapaikalle. Mä käyn siinä vaan pulahtamassa ja pistän kamat takas päälle ja juoksen himaan ja jatkan töitä. Kiva tämmönen lounastauon pikku virkistys. Siisti kun pystyy tekemään duunia terassilla. Ei tarvii olla tunkkasessa toimistossa. Linnut laulaa ja aurinko paistaa. Palataan kohta. Virkistävää. Tää on kyllä ehkä paras tapa viettää aamu tai pikainen lounastauko. Pari kilsaa hölkkä, uimaa ja sit takas.
kotipihalla ja päivän aika treeni heitetty. Tai itse asiassa mä edes mietin, että oikeastaan miellä tätä minään treeninä. Tää on ehkä tämmönen virkistäytymisriitti itelle. Kevyt puolen tunnin hölkkä ja nopea pulahdus ja sitten on niinku mieli ihan eri leveleillä tekemään hommia. Ja mä tein tosi paljon tietokoneella töitä ja ajattelutyötä ja kirjoittamistyötä, niin se on kyllä tosi tärkeää, että pysyy keho skarppina, mutta vielä tärkeämpää, että pää on skarppina. Ja tää on kyllä itselle semmonen henkireikä ja todella siistiä nyt kesällä varsinkin asut tälle, niin vähän enemmän landella pääsee nauttimaan luonnosta ja polut lähtee takapihalta ja uimajärvikin on tuossa ihan vieressä. Sellaiset päivän kuulumiset. Nyt kotiin ja pikku palautus smoothie. Näyttää sekin videolta, että millainen palautussafka on ainakin itselle kaikista toimivia. Sitten taas vähän hommia. Mä jatkan töitä varmaan tonne johonkin 6-7 asti. Sitten niin käyn lenkillä. Semmonen joku 1,5 tunnin lenkki, 20 kilsaa. Kevyttä PK:ta ja sitten niin vähän pihatöitä ja iltapala ja nukkumaan. Sellainen päivä. Palataan taas ensi videolla. Ja niin tsemppii kaikille treeneihin ja todella hyvää kesää. Ja niin kuin aina, niin nauttikaa täysillä kaikista siitä, mitä ikinä teettekin. Moi! No niin, treeni heitetty. Nyt kunnon killeri smoothie. Blenderissä on ananas 1 purkki, sit vähän salaattia sinne. Jäävuorisalaattia. Soijamaitoa. Vähän vielä. Piimää. Pari kananmunaa. Raakana totta kai. Hyvää protskua. Vettä. Sitten kaurahiutaleita. Sitten laitetaan joku tämmönen chia-siemen. Mikä härpäke nyt onkaan. Hyvän näköistä. Sitten vähän klorelaa. Sitten MSN-jauhetta. Tää on tuhansia millisekunteja vanha resepti, minkä mä keksin just äsken itse. Toimii. Pakko olla terveellistä, kun näyttää niin hirveältä. Ei paha.